Heippa! Lienee pieni esittely paikallaan, että kukas täällä Design Ailean tilillä puuhailee. Mä oon Susanna Höijör ja oikeastaan mun päätoimiala on hyvinvointikeskus Luxuksen puolella. Siellä mä oon hyvinvointivalmentajana ja teen erilaisia hoitoja ja valmennuksia, henkisen kasvun valmennuksia, mutta koska mä rakastan tehdä myös luovuutta ja tehdä käsillä kaikenlaisia askarteluita ja sellaista, niin mä ajattelin, että oispa ihana, että olisi ihan tämmönen oma tili sitten myös tälle kaikelle luovalle työlle. Ja sitten se lähti. Design Ailean nimi on tullut siitä, että mun toinen nimi on Ailea. Niin sitten se sointui yhteen tää kokonaisuus tässä. Ensimmäisiä koruja mä oon tehnyt jo vuonna 1992. Tosi pitkältä ajalta. Mä aloitin korujen valmistamisen ja vedin silloin muutamia 4H-kursseja, korukursseja 4H-kerholaisille. Työskentelin nuorten kanssa silloin. Sitten se vaan lähti. Mä oon tavallaan, suku on vähän sellaista taiteellista, eri alan taiteilijoita ja kädentaitajia täynnä, joten kyllä se varmaan sit sieltä geeniperimästä sit myös itsellekin on tullut näitä taitoja ja ylempäätänsäkin ajatus siitä luovuudesta, että antaa sen luovuuden pulpputa, että ei niin kuin sulje sitä virtaa, että keksii ja ideoi aina mitä mieleen tulee ja sitten myös toteuttaa niitä tavalla tai toisella. Ja on siis aina tykännyt värkätä jotain, mitä on mieleen tullut. Mutta nyt sitten näitä koruja erilaisia on aikaisemmin tehnyt ja nyt kiinnostunut sitten tekemään näitä tällaisia näyttäviä, rouhevia, bohemityylisiä koruja. Mitä isompi koru, sen parempi juttu, että tulee niin kuin myös korujen kautta sitten nähdyksi, tai koruillakin nähdyksi. Koruillakin on yksi tärkeä rooli siinä ihmisen niin kuin kokonaisuudessa tai pukeutumisessa. Sitten uutena on näitä tällaisia vintage-päiväkirjoja alkanut tekee. Inspiroiduin valtavasti niistä, kun näin tällaisia ohjeita täällä somemaailmassa, niin lähdin sitten myös itsekin toteuttaa niitä. Ja ne on aivan ihania. Niitä voi tehdä pieniä, isoja ja erilaisiin tarkoituksiin. Niin niitä sitten myös teen. Ja mitä milloinkin, mutta pääasiassa tämä Design Ailean tili koostuu näistä koruista ja vintage-päiväkirjoista ja totta kai vähän myös teen yhteistyötä hyvinvointikeskus Luxuksen kanssa, eli on tulossa myös sitten tällaisia pieniä valmennusmuotoja, mutta niistä kerron sitten lähempänä. Niin ja runoja mä kanssa kirjoitan, että runot ja yleensäkin tekstit ja kirjojen kirjoittaminen on myös semmoinen tosi hyvä juttu, tykkään. Eli täälläkin Instagram-sivulla saattaa putkahtella silloin tällöin joku runo. Mä kuvailen jonkun verran ja teen kuviin sanoja ja tekstejä sitten myös sitä kautta. Sellaista on tässä täällä Design Ailean puolella, eli aputoiminimeksi otin tämän ja tämän kautta sitten luon luovia töitä. Kiitos kun sä oot seuraajana ja ota
seurantaa myös tuo YouTube-kanava tuolla, niin sinnekin julkaisen sitten näitä videoita, koruvideoita ja vintage-päiväkirjavideoita. Mutta me varmaan nähdään taas.